Nej. Metroid Prime Hunters. Nyt on vittu semmoset kontrollit, että... Mä oon ihan vitun ekstasissa. Herra jestas, tää on hienon näköinen. Ai vittu, nyt on hyvä fiilis. Morjesta, Azel. Vähän huippu, kun pystyi vaihtamaan, kato. Kontrollit vie sillä, että nyt mulla ampuu niinku täältä oikeanpuoleisesta tapista, kun äsken se ampuu täältä vasemmanpuoleisesta. Mä en oikein tykännyt siitäkään. Nyt tää kontrollit on mulle niinku ihan semmoset... Aivan mahtavaa. This is going to be fucking awesome! Can't wait. Oi hyvä vittu, tää vaikutti meinaan ihan törkeen hienolta peliltä, mutta... Ongelmia oli tossa pelikuvassa justiin sillä, että se heilu ja ei ollut tietysti tarkkakaan, koska... Koska se tota... Oli sellainen... Nyt se on varmaan aika kiva... Näette alaruudunkin, vaikka siinä alaruudussa ei oikeastaan tapahdu hirveesti mitään, mutta... Näettepä nyt senkin sitten katsojat siellä. Mä on toi hiiri tohon kivasti niistä. Options... Controls, laitetaan sinne noin päälle. Ai se oli siellä valmiiksi. Oo, oh, onko siisti? Otetaan tuolta erä se old data, jos se... Ei siinä muuta varmaan ole vielä mitään dataa, kun en mä kerran varmaan tallentaa. Joo. Tästä lähtee Metroid Prime Hunters. Oh yeah! Aivan. Niin just. Mä pelailin tota niinku mä striimasin sen PSP:n Mega Man Powered Upin. Mä striimas tää, mä oon pelannut sitä nyt sillai Mega Manillä. Et mulla on enää menemättä Willistake hardilla ja sitten se sitä edeltävä jakso on menemättä easillä ja hardilla. Elikkä se Boss Rush jakso. Sit mulla olisi Mega Manillä menty se peli niinku silleen, että on ihan kaikki tehty. Mut sitten olisi vielä jokaisella 8 Robotmasterilla sama homma edessä. Siinä meillä on vähän tekemistä. Ah, ohjain sammu. Celestial Archives. Okei.
Eli eka vähän skannaillaan. Mun pitää aina painaa tälle OK:ta hiirellä sitten, jos skannaa jotain. Written the dungeon. Niin on, mun ei tarvitse lukea noita nyt enää, kun te näette itsekin, jos haluat. En kyllä tiedä, oliko näistä skannauksista nyt sitten mitään hirveämpää hyötyä. Jättääkö tässä ne samalla lailla kuin noissa toisissa primeissa? Mut skannataan nyt silti. Hunter class gunship registered to Samzaran. Perkele. Vitsikö tota OK:ta ei voi painaa millään muulla kuin hiirellä? Jos sä skannaat jonkun asian, minkä sä oot jo kerran skannannut. Siinä se taisi olla tää huone. Mä nyt skannailen sen takia kaikki, kun mä en tiedä saaks siitä sitä prosenttia tässä pelissä. Jos mulle selviää sitten ei sais, niin mun ei tarvi skannailla noita, mitä mä oon jo skannaillu. Saankohan mä jotenkin tota... Näkyyks toi hiiri siinä alakuvassa? Nyt kun se on tällä. Sen pystyy mun mielestä tosta explitistä kyllä valitteen, että se piilottaa ton hiiren, niin mä koitan saada sen piilotettua, niin sitten mä voin pitää sitä tossa, ettei mun tarvi aina vetää sitä pois siitä. Sitten se olisi vaan tosta, ettei mun tarvitsisi kuvana vaan klikata hiiren nappia. Niin. Mitäs nyt tolle sekoilu? Hei, come on, man. Hei, mitä nyt? Dude, come on. Noin. Nyt se ei näytä hiirettä siinä. Eihän näykkä enää. Ensimmäiset vihulaiset! Jes, mä siis kannatan nääkin. No
ennen voiskannat. Voi. Leviating spherical sentry droid equipped by... Okei, okay. Noita nimittäin ei skannattu viime pelillä. Eteenpäin. Huomenna aikainen herätys, niin mä nyt pelaan tätä vaan sen samaan pisteeseen, mihin mä pelasin tossa äsken DS-lläkin, mutta pääsenpä he jatkaan sit seuraavassa striimissä siitä, mihin jäätiin tossa edellisessä striimissä. Niin. Asia pihvi. Ei mä voisin toki skannat. Ihan vai jos sitten jotain tapahtuu. Reinforcement pillar. Synergy for the drive. Sama asia. On varmaan kaikki sama, toi ei oo. Schematic of Olympic. Miks täällä on tämmösiä samoja juttuja? Tyhjää täällä tää sivu. Confirmed arrival of Adendam. Hei. Extreme caution. Se on se saakeli hanta. Aina tuota samaa juttu. What is this place? Kohta tulee mörgöi. Security device. Mörköjää! Snadistit nätimän näköistä varmaan, mitä se oli. Tähän meni ihan täydellisesti.
Hei, totakai mä en oo muuten skannannut varmaan kertaakaan. When retrieved this dynamic piece of technology, we deactivate the artifact shield. Ah, se on semmonen pihvi. Asia. Pihvi. Cartograph artifact is encoded with the spatial coordinate. Huh? You retrieved an Olympic artifact. Mennäs kattoo nyt sitten. Oliks jommas kummas näistä? Jotain, oliks tuo puoleen sitten? Wow, no niin. Uudestaan! Ei, ei niissä ollut mitään. Mä luulin, että niissä oli joku. Täällä oli jossain se, mistä mä sain sen. HP upgradein. Täällä on taas tätä. Ihan vaan. Mitäs tuo? Täällä oli tää. Oh yeah, energy tanki. Nocturnal creature clings to the ceiling and High speed fun, tää huomioi tää. Mitäskö tainnut olla ku toi korkean nopeuden fanittaja? Kumpis suunta tässä ne oli oikein? Tämä on kans hauska peli muuten siinä mielessä, vähän tulee Metroid Prime 3 mieleen, kun tässä kans niinku mennään eri planeetoilla ilmeisesti, koska tässä sai valita niinku eka planeetan, ja sitten kun mä pääsin siinä vaiheessa, missä mä lopettelin ton edellisen striimin, niin siinä kans oltiin. Unterkanden. Thank you.
pilot of docket ship identified as Bond Hunter Camden. You warp seems to have traced as a hostile intent. Okei. Okay. Selvä. Oletamme sitten hostileen. Okei, okay, siis tällä ei voi hyppiä samalla kuin ammuskoja. Miksei? Minkä takia? Tietää ainakin DS-llä pystyy. Sarsut soittaa ja ampuu niinku silloin. Aika jännä. Kontrollit varmaan jotenkin asettanut vahingossa. Vahingossa hassusti. Täytyy ne. No, varmaan ilman sarsut sotti. Hyppyäkin nyt pärjätään. Täytyy ne sitten myöhemmin laittaa. Hunter Camden! I kill you! Kokeillaan poista nuo yhdyksillä. No niin, sehän näkyy tuo kartassa. Tää on siis kyllä ihan jäätävän hyvän näköinen peli DSL:lle. Tää menee huonommin mulle kuin saatana. NDS. Retro Studiossa on jotain ihan mörkölliä porukkaa kyllä.
artifacte. Tuo me ei käydykkä viimeksi. Onkohan tuo jotain? Ei. Okei. Okay. Sit varmaan tonne. Hei, noitakö mä en viimeksi kannan? Motion gun equipped with infrared motion detection and DNA technology. This weapon will... Okei. Okay. Tämä en kattonutkaan kertaakaan. Logikirja. Select kategoria. Lore. Okei, bioformeja voisi. Ne kannattaa ainakin skannata. Artifakteja, mitäs toi? Ai toi on toi, mitä kamoi mulla on varmaan. Okei. Okay. Sensitivity. Look invert. Okei, vähän tiputettiin sensitivityä. Viimeksi tappo, mutta toi keltainen ovi niin ilkeästi. Voikohan mä skannata sen täältä kaukaa? Kuolema. Ei. Onkohan tosta? No, no! Tosta pystyy. Okei, high voltage voi tuon oven vaan tuhot. Onks tossakin joku ovi minkä? Ei toi jo. Ah! Täällä tulee se toinen boss-autus.
Tää oli hauska bossautus, mikä nyt tulee. Mä tykkäsin tästä. Tää oli hienosti tehty. Se on hieno nähdä, että jollekin DS-tasolle konsolille on mahdollista tehdä jotain tämmöstä. Skillet enough porukka, kun vaan tekee, niin vittu. Everything is possible. Niin, se on vähän joo. Noi saakelin Donkey Kong Countryn niinkun Returns ja sitten Tropical Freeze on taas niinku todella loistavia tasoloikkapelejä. Ne on mennyt ihan nappiin mun mielestä. Ei tonkin pomon olisi voinut perhana. Mä unohdin. Unohdin skannat. Voi hehmä. Niina. Missablet ei oo kyllä meikäläisellä juttu. Mä en tykkää kyllä niistä yhtään. Se on, ne on todella inhottavia joissain peleissä. Tykkäisin tosi paljon, että sä pystyt 100% peliin vaikka sillä, että jos sä oot mennyt pelin läpi, niin sä voisit tutkia vanhoja mestoja uudestaan.
päästäksesi ne sitten vielä läpi. Joo, se on ihan kiva sitten tyyli sillain. Mä mietin kans nyt, kun mä striimaan Metroid Prime 2 ja 3, niin mä varmaan kans koitan jollain tavalla implementata siihen ton kuiden mukaan. Jos se on jollain tavalla sillain tehtävissä, että mä siitä ei niinku hirveesti oo haittaa ja sitten siinä touhus, kun kuitenkin mennyt sen aikaisemmin läpi. Niin, mä en näin. Voi vittu. Mä haluaisin sitten, että vedettäis niinku 100%. Aivan varmasti ei tuu 100% täyteen, jos sen mä vedä sitten kuiden kanssa. Ajattelin, että vedän sen kuiden kanssa sillä lailla, että kuitenkin niin kun, että kuide vaan kertoo, mistä saa jotain shittiä, että mä voin sit kyllä niin kun, noin, taas versuun, niin kuin viimeksi. Bosseihin en kato mitään takuja siitä kuidesta. Mutta niitähän mä en enää muista. Kannata, koska... Ai, sitten ei saanut.
Nää mä haluan skannata, näitä mä en skannannu viimeksi. No, vittu mä sen skannan tuota vihollista nyt. Nyt jumalauta. Guardian, special designated to guard the Olympic border. His automatons are now programmed to serve in absence. His intelligent androids often travel in packs. Okay. Noin. Tähän loppu edellinenkin striimi, niin lopetetaan tääkin. Tästä on hyvä jatkaa ensi kerralla.